25 pakkasta tuossa rannassa. Ei mene, ala menee. Joo, me kerätään yksi verkko laskea nykyään. Näin hyvä keli on, niin voidaan laskea kuule varmaan. Mulla on tuossa vissiin 0,5 kilometriä noita verkkoja. Tässä on meidän merkkinärut. Elämä alkaa kun pääsee verkon laskuun. Talven ekat verkko. Kuuluukohan se tuo läpi? Pannaanpa mekaanisesti ensimmäinen. Joo, vaikka. Niin mä otan mukaan. Kuuntelepa Niko. Sinä kuuletko tuolla kun se menee tuo lauta? Kyllä sen kuulee kun se on näin lyhyt. Ei saa kävellä ollenkaan sitten. No niin. Tässä jossain. Tälleen sitä voi seurata vähän tälleen sinne päin, mutta aina tarkastaa, että on taskut kiinni ennen kuin. Riittääkö se tähän? Riittää. Alkaako pakkanen vissiin kiristymään kun tuntuu? Miksi on viileä? Takki on. Tuokin on terää. Kuuma. Tässähän me ei kovin pitkään voida pitää. Niin sä sanoit, että tuossa on säädösteillä tuossa. Joo. On se 3 viikkoa. Noin 3 viikkoa. Joo. Hyvä ottaa hyvissä ajoin. Se on sitten keväällä tässä niin se on ihan pohjaa myöten jäässä. Niin joo. Kun se menee 3 metriä täällä ylällä ja piilopedon alapuolella 7, niin se. Tässäkin hyvä tapa, niin ensin kiinni ja vasta sitten irti. Se on siellä hakassa. Mulla on joskus se tuossakin jo irrannut, niin laittanut sen hakaseen ja
ottanut tosta ja sitten siitä välistä tää lähtenyt, niin ei muuta kuin sain kiinni kuitenkin. Nyt tässä mä oikeastaan nähdäänkin, että se menee sinne hyvin. Alako se pakkanen kiristä? Joo, huomaa. Joo. Tonne no. Joo. 90. Milloin se ehdotus? No. Torpedo. Torpedo joo kyllä. Tämä se on se jännä vemputtaja. Saa nähdä miten tämän kanssa käy. Tässä on nämä vanhat huonot renkaat. No niin. Lähdään vetää. No nyt lähtee. Kuuletko nää ollenkaan? Näin se tuo tekniikka pelaa. Vieläkö se muka menee? Häh? Vieläkö se menee muka? Vielä? Ei kuulu mitään. Aha. No nyt se pysähtyi. Nyt lähti menemään taas. Joo. Tässä on taas semmonen pahka. Tää tulla meille lumisädekin mukavasti. Milloin nyt? Niin joo, tuolla on aika. Sen takia se käväsi se pakkanen vähän korkeammalla. Tähän 90 metriä. Ne on niin matalia, että nämä pystyy niinku käsi helposti kokemaan. Että sitten kun meillä on tuolla korkeampia verkkoja, niin kun sanotaan 5 tuonne 8 ja 10 metriin, niin sitten veitään koneella. Stop! Ota hetki! Joo, saapi vettä. Joo, vetää. Pannaanko 60 vai 90? Häh? No laitetaan nyt Verkkoja veteihin kuitenkin. Tuosta päältä pannaan 60. Yksi. Katsotaanpa täältä 30 kaveriksi. No siinä. Se on 30. Niin on. Joo, tuosta lähtee sitten seuraavat verkot. Pannaan se 90 tänne. Katsotaan lähteekö se meidän raketti jään alle. Lähdenkö minä seuraamaan vai osaatko ne seurata? Oho. Lähden vaan seuraamaan. Minä näytän, että tuonne ja sitten tää. Nyt katosi. Pitääkö se kovempaa ääntä tuo Toinen. toinen? Ei pidä yhtään kovempaa.
Kun se lopetti sen kitinän, niin se oli sitten ei kuulunut kovin hyvin. Joo. Siellä tietenkin rasvasit ne renkaat, niin nyt se ei kitisi. Joo. Joo, tai öljy sitten se rasvat. Katsotaanpa lähtikö tää käyntiin enää. No sekin vielä. Lähti se käyntiin. Mutta aika hitaasti pyöri. Ehkä se siitä. Täällä on vissiin oikosulkua kehittelee. Ei, siellä on varmaan vaan, se on jäässä se. Niin mennäänkö tätä ominaisuus? Meinaa. Kotka kävi katsomassa, että jokohan niillä olisi kaloja. Niin. Merikotkahan se oli. Joo, mä en tuolta nähnyt, että mitä se. Joo, minä katsoin, että merikotka se oli, ettei sit kuten maakotka. No miten se voisi, vähän huonommin. voiko se merikotka sitten olla vielä täällä? Tai onko se talvehti? Ei kai se. Olisiko se ollut maakotkan poika? En kattonut minäkään niin tarkkaan. Ei mulla kyllä lasikkaa päässä. Niin. Mutta linnuksi tunnistettu. Joo. Lenti. Jos tuossa on sileämpi jää, niin pannahan joko alako sekin liikuttaa. Siinä on ollut 3 vuotta tuo sama parista ja se on ollut aina täällä ulkona. Tuo lamppu. Se on kyllä ihmelamppu. Tuolla on ja tuolla on. Se pitää tuonne temmaa. Pannaanko? No joo, katsotaan miten lähtee juoksemaan. Jos se hyvin menee, niin pannahan siihen vaikka 90 metriä. Niin. Kato, tämäkin lähtee heti menemään, kun on jääkunnossa. Siinä on pikkuverkko mennyt jo. Kuinka paljon vielä? Siinä. Se on hyvä. Joo. Saapi vedellä. Joo, teka se tuu. Johon niin sinne. Kato, siellä ensimmäinen kala potkii jo. Hyvä. Rautainen ammattilainen. En tiedä, sopiiko ne tänne. Kyllä mä luulen, että ne sopii. Sopiiko ne? Joo, kyllä sillä kala jumputtaa. Häh? Kala jumputtaa. Joo, sillä on ensimmäinen kiilapää.
Nyt saat löysätä kyllä. – 25 pakkasta tuossa rannassa. Aika kylmän näköinen on tuo. – 300 metriä on pyydystä. Tuntuu